Moro! Terve täältä Forssan autokeidas Enduro Sprintistä. Ollaan lähes Kammun kanssa viettää hauskaa sunnuntaipäivää, niin kuin näette, keli suosii meitä ja täällä on kivasti porukkaa ja reittikin kuulemaa ihan hyvässä kunnossa, kuulemma jostakin liukkaudesta vähän varoitellaan, mutta eihän se meitä haittaa, meillä on vehkeet kunnossa. Eli kun sanoin, niin hauskanpito on tänään se pää niin kuin asia ja idea ja kokeillaan nyt sitten, että miten hauskuudella sitten pääsee niin kuin tuohon tuloksiin, että yritetään päästä 15 parhaan joukkoon, se olisi jo kova suoritus ja tulee lisää raporttia sitten kisojen jälkeen. Ihan niin kuin Mäntsälässäkin. Ne. Sä odotit mua ykkösen maan. Se on kesähanskat kädessä. Nyt on talvi. Nyt on talvi. Ehkä tänne saa laittaa pussit. Saadaan pussit jo laittaa. Missä sun? Noi käytetään C-luokan. Ei se oo ajan 50 sitä kohteen. Ohi. No joo. 20. Joo. Ei mun pitäis mennä tonne saat. Mä en. Mä jäin viilistelee tonne. Mikä sulla nyt meni? Kiveä siinä ihan siinä alussa siinä yhteen kiveen. Hajos tossa toi ja lensin se tappi tonne väliin. Ja... Vittu se jymähti, mä olin lentää tankoihin yli. Nyt meni toka kiekko paljon paremmin. Se näytti ihan hyvältä. Joo, siis tuntukin tosi hyvältä, mutta en mä tiedä sitten ajallisesti, mutta se tuntui tosi hyvältä. Mm. Niin heikoin lenkki keskeytti, eli siellä muutama kiveiskeymä takarenkaaseen ja hajos se Jarru Satulan sisempi kannake lohkes ja sieltä tuli tappi ja jarrupalat meni tonne levyn väliin ja sit otettiinkin vähän kylkmyyryä ja leikettiin kangasmaaston kanssa vähän, löytyisikö sieltä puolukoita vähän lähempää ja näin poispäin, mutta ihan ehjänä ollaan ja kaikki ihan ok. Ja nyt sitten meidän varmin kuljettaja erittäin päitsillä kokeneena ja palkintojakin sieltä hakeneena, niin jatkaa vielä viimeistä kierrosta, lähdetään nyt vetämään ja keli vähän parani. Kaikki luulee, että auringonpaiste on hyväksi, mutta ei ainakaan nyt tälleen syksyllä, kun aurinko niin sanotusti paistaa aika matalalta, niin ei sitä paljon kyllä näe tuota reittiä, mutta nyt kun tämä meni pilveen, niin ainakin porukka tuntuu täällä kehuvan, että nyt on ihan kiva ajaa. Pikkasen se reitti kuulemma kulahtaa, mutta ei se mitään. Siellä on ihan kiva ajaa syksystä enduroa ja tuossa kaikki näkee tuon pornopenkin taas. Se ei ole vielä ihan paskassa. Mulla on bensaa sulle tuossa valmiina, jos sä haluut. Siinä kanisterissa. Siinä on dieseliä ja mä laitoin vähän polttoöljyä ja talvisekoitusta ja laitoin mä sinne vähän masinoolia ja kaikkia mä laitoin sinne, että toi vanhus käy. Siellä on myös semmoista niin kuin lyijyn lisäainetta, että pitäisikö sunkin ottaa vähän lisäainetta, että tulisi tuota vauhtia vähän. Aika nopea on kuule tänään. Nyt katellaan, nyt menee Jounilla kyllä hyvä. On vähän Jounin tyyppinen reitti, että täällä ainut tavoite on suoritettu tokalla kierroksella, kun mä painin tiimikaveria lujempaa. Se keskeytti. Joo, mutta jatketaan taas tästä. Vittu, takaisin tullessa meni sitä pelto. Paska on ihan vasemmasta, mutta yhtäkkiä tuli semmonen saatananmoinen. Joo, siihen noin. Joo, mä ajoin siihen. Mä menin oikeeta reunaa, siinä on menee melkein loppuun asti ihan tasainen ura. Meneekö? Joo, heti sillalta oikealle. Niin joo. Ne vähän niinku penkampaa. No niin, täällä eka kierros ohi. Täällä tiimin veteraani. Miltä ensimmäinen kierros tuntui? Reitti on tosi makea, aurinko paistaa alhaalta ja kädet on ihan jumissa. No, sittenhän se on niinku tiimillä molemmilla. Eli aika hieno pätkä alkuun, mutta sitten tosiaan niin
se muuttuu semmoiseksi löllöksi ja kapeeksi ja kivikkoiseksi ja aika pitkä loppuun, 10 kilsaa, se on sitten pitkä. Mutta tästä vaan tiimi kohti uusia pettymyksiä. Hieno, tykkäsin tosi paljon, mutta tietysti aina selityksiäkin pitää olla, niin kädet meni heti tukkoon ja aurinko paistoi alhaalta. No siinä on jo kaksi kärkiä. Kädet tukkoon ja aurinko paistoi silmiin. Mutta se on varmaan ihan totta näin aamulla, se on vähän sellaista, eli varmasti seuraava kierti helpottaa ja sen käsien muutumisen ja pikkusen aurinkokin nousee, niin onko lisää atakkia luvassa? On, mä vaihdoin kesähanskakin ihan varta vasten, että nyt syötetään ja lujaa. Näin tuumaa kammokuski Jouni Salo. Pikkasen on huollossa mestaria ja tulokset on taattu ja hyvinkö menee? Lujaa sä ajat kuitenkin. No ei. Ainakin mun silmissä näyttää nopea. Tää on tuossa ootteria.